Tervehdys arvoisat katsojat, ollaan juuri saapumassa Töysään ja siitä menemme Tuurin kyläkaupalle. Tänään oikeastaan on ajatuksena tuossa Tuurin kyläkaupalla käynti, että ostan sitä sihijuomaa. Se on aika hyvä, kun siinä on niin vähän sitä hiilihappoa, mutta katsotaan. Mutta tässä on tää Töysä City. Kai tää nyt Töyssähän on. Onhan tää. Ja tulemme täältä Alajärvi-Lehtimäki suunnasta. Eli tuosta Alajärveltä Lehtimäen läpi ja suoraan tänne Töysän tielle. Yleensähän mä ajan Ähtärin kautta aika useasti, eli käännyn Lehtimäen kirkolla vasemmalle ja sitten oikealle. Mutta tää on tämä Töysän tie. Tää on hieman kinttupolku kyllä kieltämättä tosi jossain kohti, mutta kyllä näin kesällä tästä nyt pääsee. Joo. Pitkälle menee jalkakäytävä tässä ja siinä ruohonleikkuri päästelee menemään. Lämpötila on tänään 15 celsiusastetta, kello on 10.54. Ja tässä on tää Töysän koulukeskus. Ja tuossakin olen muuten joskus käynyt kuntosalilla, että näin yllättävästi paikassa. Siinä oli jotkut kisat ja sehän oli tämä Jari Lampi, kun reenaili tuossa. Oliko se toi vielä, vai oliko toi vasta koulu? Tässä jossain se kuitenkin oli. Olikohan toi koulu vai oliko toi se urheilukeskus? No, nämä on näitä. Kyllähän tässä Töysässäkin jonkun verran tätä asutusta kuitenkin on. Kyllä se varmaan oli toi äsken se, missä oli se kuntosali, jossa joskus on tullut käytyä, mutta siitä on kyllä valovuosi aikaa, jos ei kaksikin. Tuolla näkyy vasemmalla Töysän keskusta ja APC-huoltoasema. Eipä siellä nyt paljon muuta. Kauppa siellä taitaa olla, mutta eipä siellä nyt mitään sen kummallisempaa. Eihän näissä pikkukuntien keskuksissa muutenkaan nyt ihmeellistä ole. Tuohan on tietysti tämä Tuurin kyläkauppa, niin sehän on täällä seudulla hyvinkin iso paikka. Mutta joo, siinä olisi tarkoitus sihijuoma hakea ja saa nähdä, onko pettymysten suma taas. Eli ruokailuhan siellä ei viimeksi onnistunutkaan ja saa nähdä, löytyykö sihijuoma. Ja mun pyritään muistaa nyt, että jos siellä on vielä näitä vanhoja tuotteita päiväyksellä, niin otan niistä videon, koska mun mielestä niitä ei vain saisi olla. Mutta en mä nyt tässä mitään keskisen haukkumaan videoa kuitenkaan tee, eli siinä mielessä. Koska hyvä, että hän pyörittää tuommoista paikkaa mutta nyt hän taisi olla muuten lehdissä, että hän on taas ajellut täällä sillä tavalla, että se ei olisi oikein niin suotavaa. Mutta oliko se menossa oikeuteen? Siitä asiasta en tiedä. Tuurin valutuote. Ja tästähän on se 5 kilometriä Tuuriin. Eli Tuurihan kuului ennen Töysään, mutta nykyisinhän tää on Alavusta koko molemmat. Alavus on vallannut Tuurin ja Töysän. Tuolla lukeekin jo vasemmalla, jos havaitsette, niin Keskisen kyläkauppa 5 kilometriä. Mähän muuten viimeksi sanoin videossa, ettei ole tarvetta käydä Keskisen kyläkaupalla, mutta nyt on kuitenkin se tarve, kun sihijuomaa pitää hakea. Joo, ja en mä itselle niin
kovin paljon sitä tarvitse, mutta lahjaksi on menossa Sihi, koska paljon on semmoisia ihmisiä, jotka ei pidä kovin kovasta hiilihaposta, ja tässä Sihissähän se hiilihappo on hyvin vähäinen. Eli se on kyllä miellyttävä piirre. Eli kyllä Sihi-juoma on noiden limujen ykkönen minun mielestäni. Tietysti Hartwallin keltainen jahva ja Coca-Cola tölkissä sokeriversiot on ihan ok. Mutta jos haluaa vähemmän hiilihappoista, niin siinä tää Sihi-juoma puoltaa kyllä paikkaansa. Pieni sateen uhka tässä ilmassa on, mutta ei ole nyt satanut kuitenkaan, eli se olkoon hyvä piirre. Ja tuossa kun ajelin Alajärvellä, niin aika paljon tuli näitä Alajärvi-Lehtimäkin väliin, niin tuli aika paljon näitä hyönteisiä tuohon tuulilasien. Periaatteessa nyt jos saatais pieni sade tähän, niin vois vähän niinku pestä tuulilasia samalla. Ja tämän päivän suurin juttu tänään ollut tässä matkalla, niin tuossa kun ajelin näin ajatuksissani menin, niin katsoin, että oikealla pellolla joku iso hahmo. Ja sitten hiljensin vähän tarkensin siihen katsetta, niin hirvi seisoi ihan tuossa pellon lähellä tien reunassa. Ja hirvi pureskeli heinää siinä, tai mitä nyt kortta olikin suussa. Mutta tässä oli kyllä mielenkiintoinen tilanne, että ihan tuossa lähellä oli semmoinen iso hirvi. Sarvia sille ei kyllä ollut, ainakaan havaittavasti, mutta kuitenkin. Eikä ollut patsas, kyllä se ihan mutusti jotain ja katsoi auton suuntaan myöskin. Eli sitten mä näytin vastaan tuleville autoille, vilkutin valoja, että varoituksen vuoksi, että jos toi hirvi lähtisi tien yli, mutta onhan toki hirviä ennenkin nähty, mutta nyt se oli hirviä lähellä tietä kyllä. Et siinä mielessä. Hirvi oli hirviä lähellä tietä. No joo, ei tullut mitään onnettomuuksia ainakaan minulla, enkä mä usko, että vastaan tulevillakaan, mutta tämmöistä kaikkea. Viimeksi matkan anti oli, että Metso lensi tuosta auton edestä ja nyt oli hirvi. Tästä hirvestä on vaikea pistää enää isommaksi ainakaan Suomen maassa. Nyt olemme Tuurin taajamassa. Eli sit seuraavaan olisi elefantti, mutta jos se karkailisi jostain eläintarhasta. Toki Suomessa ei niitä taida olla enää missään eläintarhassa. Aikoinaanhan tuolla Liedossa oli se eläintarha, millä oli muutama norsu, mutta en tiedä onko niillä enää. Norsu tai elefantti, se nyt on mitä haluaa sanoa. Niin Mä muuten ajan tuosta nyt sen kaupan tosta ohi, niin näette vähän, jotka eivät ole nähneet. Toki olen mä tehnyt näitä tuurivideoita ennenkin ja moni muukin on tehnyt, mutta yksi kerta lisää ei kai haittane mitään. Kommentoi, haittaako mitään, että yksi kerta lisää. Ja muistahan myöskin painaa sitten videolle yläpeukku, eli onhan nää, ei tarvitse itse lähteä tänne ajeleen, voi katsoa tosta. Eli tossa on tuo Jari-Matti Latvalan yritys, vissiin Laten kone. Luulisin näin. Tai me puhuttiinkin viimeksi, että olisi tossa, ja kai se tossa on Laten kone. Ja tässä on junarata ja tuossa oikealla on Tuurin asema. Siinä ei toki enää juna pysähdy, mutta ei tässä ei pysähdy. Mutta siinä on tuo junahotelli kuitenkin. Kauppakeskuksen kohdalla muuten juna taitaa pysähtyä. Niin menemme tästä. Tää meni nyt asemalle. Meni vähän väärään nyt. No niin. Näin sitä käy välillä. Mutta tuleepahan tässä tää terveystalokin näytettyä. Joo, mä oon ajanut tässä useita kertaa, pieni virhe tuossa ajattelussa. Mutta tämähän on näitä.
Mepäs nyt yli siitä. Joo. Se katteli varmaan, että annaks mä tietä, mutta mä jo tuo tietysti annan tietä. Eli mennään tästä tuohon kauppakeskukseen. Viimeksi tuli tosiaan toista kautta ne pieni katko kansainvälisessä kuvayhteydessä, mutta kyllä me tänne kuitenkin osaamme mennä. Täällä on tullut käveltyä ja yövyttyä ja siinä on muuten Tuurin grilli. 11 aukeaa, juuri on auennut. Ja Keskisen kyläkauppa. Sitten mennään tänne. Vasemmalla on Muumipuisto. Ja Keskisen huvila vai kartano, mikä tää nyt on sitten. Joo. Siinä oli veljekset Siltala ja Miljoona Tivolia mainostetaan. Me nyt samalla katsomme, onko se täällä. Onko se vaihtanut paikkaa toi Miljoona? Nyt on 25. Aukeako se myöhemmin? Eli täällä sen pitäisi olla, ainakin viimeksi oli Miljoona Tivoli. Eipä oo. Eipä oo. Mitähän tuossa mainoksessa luki? Miljoona Tivoli. Tuolla lukee. Käydäänpä kattoo. Ai niin, se on kesäkuussa vasta. No niin. Okei. Mennään sitten tonne kauppaan. Hakemaan sihijuomaa. Tässä on hyvä mesta. Kiitos katsojille, kun vaivaudutte katsomaan.